я курим рукой, и не сильно приятно вам не курить рукой, потому что сила гибели, если сейчас вот рукой вот на курица, и курами курица, это гибель, если не отдаешь. Totisesti sanon minä teille, he ovat saaneet palkkansa. Vaan kun sinä rukoilet, niin mene kammioon ja sulje oves ja rukoile isäs, joka on salaisuudessa. Ja isäs, joka salaisuudessa näkee, maksaa sinulle julkisesti. Ja kun te rukoilette, niin älkää olko paljon puhuvaiset, niin kuin pakanat, sillä he luulevat heitä paljon puheensa tähden kulkevan. Sen tähden älkää olko heidän kaltaisensa, sillä isänne tietää kyllä, mitä tarvitsette, ennen kuin te häneltä rukoilettekaan. Amen. Rukous on sydämen puhetta Jumalan kanssa. Tämä on vain ihmisen mahdollisuus. Ihminen on luotu Jumalan yhteyteen ja elämään hänen käskiensä mukaan.